Tutkimusyhteistyö Aallon kanssa alkoi noin 20 vuotta sitten. Oli tuttuja professoreita Aalto-yliopistossa ja nähtiin ne hyödyt molemmin puolin. Meidän tehtävä olisi tehdä rungosta kevyt. Tällä tavalla me saadaan paremmat linjat laivaan, parempi muoto, pienempi vastus ja parempi energiatalous. Me tarvitaan just tätä tutkimusta ja yhteistyötä yliopistojen kanssa, ja että me saadaan se evidenssi, todistusaineisto siitä, että telakalla tuotettu ohut levy tai korkealuoteräs täyttää sille asetetut lujuus- ja väsymyslujuusvaatimukset. Mä juuri palkkasin kaksi diplomi-insinööriä täältä Aalto-yliopistosta. He teki diplomityöt meille. Tämä aihe oli sellainen, joka hyödytti. Se oli semmoinen todellinen ongelma, telakan ongelma, joka täytyy tutkia. Ja se oli semmoinen, löydettiin sopivat aiheet, jotka sitten täytti myös tämä akateemiset vaatimukset. Ja kaverit pääsi Turkuun tekemään työtä. Me nähtiin vähän, että miten kaverit toimii ja minkälaisia ne on. Ja se oli semmoinen luoteva tapa sitten niin kuin rekrytoida. He näki, että se työpaikka on mielenkiintoinen. Me nähtiin, että kaveri on hyvä ja se niin kuin johti sitten tähän palkkaamiseen, ja sen lisäksi saatiin vielä sen diplomityn kautta niin kuin hyötyä. Kyllä mä niin kuin näen, että se on semmoista jatkuvaa kehitystä, pienet askeleet, ja joka projektissa meidän täytyy parantaa.